Olen käyttänyt silmälaseja ihan lapsesta asti ja aika tottunut lasien käyttäjä. Haaveissa oli kuitenkin ollut jo pidempää laserleikkauksessa käynti. Ja asia tulikin sitten ajankohtaiseksi, kun vaihdoin työpaikkaa ja lasien käyttäminen työskennellessä niin kävi miltei mahdottomaksi. No leikkaus on aika hintava ja tiesi, että ei mulla nyt ihan omat säästöt siihen riittänyt, että tarvin lainaa, että voin tämän haaveen toteuttaa. Siitä oli kuitenkin vuosia aikaa, kun olin lainaa hakenut, enkä oikein tiennyt, että miten pitäisi toimia. Juttelin perheen jäsenten kanssa ja poika vinkkasi lainojen vertailupalvelusta. Olin nähnyt omalaina.fi-mainoksia ja tiesin, että on suomalainen palvelu, joten päätin sitten kokeilla sitä. No omalainan sivusto yllätti helppoudella. Piti vaan täyttää omat perustiedot ja prosessi pyörähti käyntiin saman tien. Ekat lainatarjouksetkin tuli ihan muutamassa minuutissa ja kohta mulla olikin edessä runsaudepula. Koko lainaprosessi oli tosi nopea ja rahatkin oli tilillä heti seuraavana päivänä. Hassuinta oli, että lopulta mä hyväksyin lainatarjouksen omasta pankista, joka siis oli tullut omalaina.fiin kautta. Omalaina oli tosi luotettava ja erittäin helppo käyttöinen, joten voi lämpimästi suositella. Ja varmaan käytä itsekin jatkossa, jos vaan tarvetta tulee. Nyt kun näkökin on korjattu, niin olisi kyllä tosi kiva vähän kierrellä ja katsella maailmaa ihan uusin silmin.